Main event, 2-on-2. Dolph Ziggler, Zack Ryder. Oh! Here's the Bruce Brother. Meistä tuli Samppu. Oh my God. Emmi. Niin. Totta muuten, Emmi. Yeah. Okei, okay, siihen, vittu. Taikka, sitä aluista, niin me ollaan Esa. Hyvä idea. Esa taakse ja Tero esiin. Ai vittu. Taikka. Jos tällä kertaa laitetaankin vaan Tero taakse, jotain Esa esiin. Mikä se nimi oli? Se oli Tero Nahka. Eiku. Tero Nuppi. Tero Nuppi, Esa Nahka, joo. Oh, kummeli juttu. Tero eteen. Hyvä idea. Laitetaan Tero, Esa menee taakse. Esa taakse, Tero eteen. Hyvä idea. Tero ensimmäisenä sisään. Ai vittu. Okei, elikkä siellä on 2-on-2, Luke Harper, Bray Wyatt, Kalisto, Sin Cara, Ziggler ja Zack Ryder. Mä tykkään niin paljon Zack Ryderista. Oletko täpinäissäsi uusista elokuvista? Onko tullut mitään? Mulla ei ole. Mulla oli suuri pettymys, oli tää Luokkakokous 2. Mä en oo nähnyt, mutta... Se on hirveä. Mun mielestä Luokkakokous 1 oli perseestä. No ei se mikään super elokuva. Kyllä se ykkösen katto vielä, mutta tää kakkonen, niin siinä ei voisi juonta. Mutta kotimaista on vähän semmosia, että ne on kaikki vähän semmosia, ne on samoja leffoja kaikki. Suomessa tehdään joku komedioita, sotaelokuvia, taikka rikoselokuvia. Pitää sekin kyllä paikkansa. Täysin pitää. Taikka jotain auto, miten ne on, biopikkejä. Niin! Check out the shirt. I love this shirt. That looks good. Mä tykkään näistä leikkauksista. Joo. Ja sitten kato, kun vaikka mulla on nää pienet kädet, niin tää hiha on just sulla semmoinen... Sulla vai? Ei, mutta tää on tää hiha. How do you count 25-inch pythons a small hand? Mut sun kato, genetics, sulla on tollain niinku forearm veins. Se on heti kato. No. 3 kertaa. Se on niinku super seijani kädessä. Tää on kauhea, kun tää vetää tän pumppauksen, niin mulla tulee ihan tajuttomasti. Niin se kasvaa toinen käsi sieltä. Sit se on Goro. Okei. Okay. Bruce Braddock! Tää on tämmönen tosi hiljaa iso mies. Ensimmäisenä nyt tuli mieleen muuten, kun on Survivor Series tulossa. Joo. Ja SmackDown vastaan Team Raw. Mahtava. Braun Strowman. Ja tää Baron Corbin on vähän semmoista, mitä vittua ne niissä tiimeissä tekee. Totta muuta. Koska SmackDownin tiimissä Bray Wyatt, Randy Orton, AJ Styles ja Dean Ambrose. Kovia kaikki. Ja Baron Corbin. No vähän se heitetty. Joo, ja sitten siinä toisessa on Kevin Owens, Chris Jericho, Roman Reigns, Seth Rollins ja Braun Strowman. Ne on jotenkin... Ei ne nimellisarvolta ainakaan. Joo. Mut tulee jännä. Nyt tulee vähän samanaikainen sisääntulo, koska... Baron Corbinilta on otettu tää mun entraansa, mut ei mitään. And here we have him. He is Bruce Braddock. The big bad Bruce Braddock. Oh yeah, here mitä? We go. Ihan Baron Corbin hyökkää vai? Ei se rupes tuulettelemaan vaan tuolla käänsä. Holy shit! Mut ei se sillä saa mitään. Ei. Mä vaan niinku otan tän mun entraansa ihan. Viimeisen päälle. Tää vaan... Mitähän? Siellä vaan. Onko sä nyt toi rätti päässä koko matsiin? Toivottavasti ei. Kyllä se varmaan on kuule. Mä annan kyllä kehää. Katsotaan. Kai tää ottaa jossain kohtaa, että toi entransaatti nyt lähtee poistamaan jotain. En tiedä. Vai tuleeko tästä no match? Kato, kun molemmat teki breakoutit. Kyllä meikäläinen on rätti päässä täällä. Ei se mitään. Kohta paljastuu joku pommiviritelmä palaa kanan alta. Nimenomaan. Tuo rätti päin. Kyllä. Tuo oli hieno. Mä... What the fuck? Se ei tosiaan päästä irti. Muista jätellä kesän. Hetka, mun kysymys on vähän nopeasti 2 tähteä.
Mä en voi tykätä yhtään tosta helvetin Baron Corbinista. Sillä on tommonen dad bod. Ihan oikeesti. Niin, se on vähän semmonen... Sogitits. Sogitits. Ai vittu. Tiesitkö sä, että siellä Hideo Itamilla? Niin. Niin silloin GTS finisheri. Okei. Ihan oikeesti tuolla edes. Kato! Tää loppu tää matsi. Tää, ei kun nyt tuli tää. Nyt tää otti sen rätin pois. Se tuuletti vaan ja... Finish him! And at this point, it looks to me like this match is as even as it could get. Well said, John, and now's the time for one of these guys to take hold of this match. Slamity damity dam dam. Pistetään jätkää oikein kunnolla. I'm here to put my fist into anuses. Anus pain! Pain in the bum! I'm gonna kill you, Baron. You're nothing, Baron. Get up now, you lousy fuck. Man, oh man, did he take a wild swing with that one. You're right. That was my butter! Get up, you lousy filthy animal. Onks tää venäläinen yhtäkkiä? And here is my torture bomb. Boom. Aika hieno. Eiks ollu? Oli. One. Two. Oli debyytti. Debut. Just tommonen debyytti, minkä tarvii tommonen... Iso äijä. Joo, muska äijä. Niin. Futum. Kiitos. Fuck, I'm happy. I'm so happy. I'm happy for you, Roma. Perkele. Been through hell and his ribs have bore the brunt of the attack. And I hope we can get a doctor out here as a precaution. Damaged ribs like that. I'm here to make pain. It's my profession. For him now. This is not where he wants to be. The signature ja pöydällä läpi finissä. Joo. Business reminds me of myself in my younger days. Yeah. I'm not sure I can watch this. Aika jännä. Eikö se ookin? Oh. Tää on aika hieno. Mä tykkäsin tästä. It's a big boy! There is a force to be reckoned with. I'm a fucking big bad bug bad boss tooth of the road machine. Fucking Bruce Braddock. Put the beats through the table. Okay. Let's do this. Oh God, I had to collect some stamina to do this. You don't need no stamina. A joke slam. A joke slam. Kiitos. How much did that hurt both those guys? That was insane. And now I levitate. I'm so proud of you, bro. Thanks. That was an impressive. Who is next? I'm next. Aika hieno toi! Oli. Joke slammi tauntti tohon vielä loppuun. That was great! Hyvä debutti, mä olen... Great. Great. Just nice. Great. Nice. Mitä mieltä olette Bruce Braddockista kommenttiosioon nyt? Oho! Actions speak louder than words. Olet sanonut jotain. Loistavaa. Huh, main event debut. Sulla oli kuitenkin Raw debut. Huh. That's kinda cool. Thanks, bro. What my cock? What the it's fuck? It's cooking. He's cooking. I said fuck when it was supposed to say. Okay. All right. I'm on fire tonight. What is the news? There is no news. Hello, hello, Skulavitsi. Okay. Mitä kannibaali? Sano tyttöystävällensä. No. Mä pakastan sua. Oi vittu. Oi. Oh. I feel so happy in my belly button. Okei, okay, it's SmackDown! Mä en oo ihan varma, onks mä keksinyt ton itte. Koska se on aika hyvä. Joo, se tuli mä itte keksin varmaan ton, mut mä en oo varma, onks joku mun keksinyt sen ennen kuin mä oon tutkinut asiaa. Se on sun vitsis. Tästä lähtien sun kaikki tietää, että se on sun vitsis. Joo. Jos joku koittaa heittää niinku
tosi kovaa läpyskää ja se kertoo noin sanottamaan, että se on muuten John Cena. John Cena. Oho, mä voisin kuulla, että tää on John Cena. John Cena. Mä lautin menemään paperiin. Me ei olla kuin vasta vähän niinku virallista aikaa tunti vasta vedetty ja tässä on saavutettu jo paljon. Se on kiva masu. Sä oot tehnyt tämmösen pornoviivan karvoista tänne kasseihin. Ei, mä oon tehnyt, kun se on kasvaa automaattisesti. Oikeesti? Joo. Mä joudun tekemään työtä tommosen eteen. Ei. Mä se ei vaan anna tosta kaulasta tommonen kasirajaa sitä. Ei mun näin. Ai vittu. Ai ai. Parasta. Sallotte. AJ! John Cena promos! Mä odotan, että se Finn Balorin palaa. Vittu se on. Älä mitään, se on kyllä sellainen nännin kovettava kaveri. Se ja Seth Rollins matsi oli kyllä ihan vitu huikea. Tuleeko sulla matsia, mitä veikkaat? Joo. Tulee. Kyllä Sami siellä on. Samoin jo promoo siellä jotain. Vittu kun me ei mennyt, kun viime viikolla me ei mennyt ihan nappiin. No ei niin, koska vittu, siellä oli vähän kovempi jätkä vastaan. Okei. Okay. Tällä viikolla ei tullut, mutta no. Kyllä Anthony on ollut pikkasen juhlinut viimeisiä voittoja. Katsotaan miten käy. The Rock wins two threats. Siellä on Wyattin kaverit. Tämä meidän universissa vielä Demon Dudley ja Bubba Ray painii. Rusev. Oho, sama ei ole, otti takaisin vähän. Mutta siitä spekuloidaan taas, että ne tulisi takaisin. Okei. Okay. Mä oon kuullut, että just Pabasta, että Puppa olisi niinku Royal Rumbleiin tai johon, mutta en tiedä sitten. Siitä mietin sitä bullireen juttua. Kato! I can do a promo! No. You can do a promo! Baron Corbin, Heath Slater, tuo on tuo. Oi, jo Sigleria vastaan! No. I can take the... Itse, yes, hieno. Me vastuuntuntoisina ihmisinä rupesimme täällä suorittamaan semmoista asiaa kuin hammaslankausta. Joo. No. Koska nämä popparit ilmeisesti vittuilee Samille ja no, menee. Perseestä. Hampaisi. Mutta... Toi. Mulla on kato semmonen vähän mikä on hammasharja. Joo. Mutta sitten sinne päähän saa vaihdettua sen semmosen. Okei. Hammaslankaan. No onko siinä? Se on aika näppärä. No. Paige, I love you bitch! Semmosta tulisi oikeesti käytettyäkin. Se on. Meikäläinen on nyt vaan vetä niinku main eventisen. Mutta ihan kiva. Aloittaa vähän niinku tälle pehmeämmin tää. Okay. Mä pääsin heittämään promoa. Promot on mielenkiintoisia tässä pelissä. Tuotte varmaan Mike Herrerissä nähnytkin jotain jo, mutta... Nää on tämmösiä, nyt kun mä oon hiili, niin mä koitan pitää tän tämmösiä hyvin paljon vittuilemänä. Huspää. Tää on semmonen jätkä, ketä tarvis manageri. Ja Bruce Beck. Totta. On ihan samaa mieltä. Lähtisikö kukaan? Olisiko ketään? Kai tässä joku semmoinen storyline on, että luulis nyt. Jos te olette pelannut teitä peliä, niin kertokaa. Saako näissä monakereita silleen helposti mukaan? Word, nigga! Se oli ihan oikein. Word. Bruce on kuka on seurannut Yhdysvaltain presidentin vaaleja? Pidän kättä vaakatasossa. Sellain joo ja vähän ei. En niin tarkasti. Jonkin verran. No. Sami on pitänyt... Minkäs kautta sä oot seurannut? Daily Show. Daily Show. Sami näytti mulle Daily Showta. Mulla oli konsertti vähän outo, mutta se oli ihan hemmetin hyvä. No niin. Bruce is here. Meneekö niin kuin asianmukaisesti yläköyden yli? Kyllä. Iso mies tulee. Nääkin muokkaantuu näköjään siis saisin mukaan. Perkele. Jaha. Make me sick! Every time I come out of this ring, I want to throw up. I'm here to be the best, and having to wrestle in front of you people every night makes me sick. I can't stand looking at you, any of you. I don't even know how you people can put up with yourselves. Damn! Breathe. Breathe. I'm going to remain calm. I'm going to remain calm. These people are not worth your time. No, don't get angry. Relax. These people are crap on the bottom of your shoe. Settle yourself. Täällä on joku kaksoispersona. This is my young.
Poking the bear. Despite what you idiots think, I'm not a B-plus player. I am A-plus. I am an A-plus-plus. No! You know what? I'm the one doing the grading, okay? Toi ehkä sopinut tolle, mutta se oli. Okay. You guys really don't want to keep pushing my buttons. I'll be a real thorn in your side if you keep it up. You hear me? I'm gonna ruin all of you! Who are you to obey me or else? I never liked the disobedient. In fact, I've often beat the piss out of anyone who went against me. So, either you guys start listening to my rules, because everyone in the WWE listens to my rules, or I dismember every single one of you. Got it? Good. Couldn't have said it better myself. Tää oli ihan hyvä. Mä tykkäsin. That's good. Hakka du. Kauheat veini. Tuo on vitun vihanen koko ajan jostain. Tai sit sillä on kuminauha paljon ympärillä, niin se kaikki vaan vittu. Se pituttais. Se pituttais ihan saatana. Penispora. Semmoinen. Penispora. Go up there, boy. Joka tunkee sun vitsapukkiin semmoseen. Mieti oikeesti, siis sä menet lääkäriin sillä lailla, että mä tulin poistamaan tuota luomea tuolta mun niinku niskasta. Penispuora! Sitten mä liittämättiin. Sitten mä niinku... Meillä ei ole tätä nukutusainetta ollenkaan, mutta tehdään tää tällä penisporalla, niin me saadaan katsotaan. Siellä on joku piste, millä voidaan niinku... Aina. Se on hyvä. Baron Corbin hakkas Heath Slaterin. Harperi. Ja Wyatt on täälläkin riehunut. Okei, ja sitten matsia vaan. Katsotaan, että... Sigleri. Mitsi, olisit nähnyt empun ilme empun sille. Mitä sä sanoi ja mä oon sille? No en mä sano mitään empun sille. Sä sanoi jotain ja... Yes. Oh, man. No. That's good. I can't wait to see these two go at it. Okei, Bruce Prairie puhui paskaa heti main eventin alussa ja Sigleri oli eri mieltä sieltä, kunnon face coverin nosti. Asentasi paikalle ja sanoi, että fuck you, Braddock! I'm here to sweet fucking kick your face in. And I said like, fuck! Fuck! Sami rupes arvostelemaan mun juomiskulttuuria. Pelijuoma! Keissini 12 päkin alle pelijuoma. Pari juoma vaan. Pari drink. Bring it on! Mä en halua raninnata tähän, koska nyt mä haluan kerrankin hyvän sisääntymän. Tai sitten tää fucking Sigleri raninnaa. Mä en pääse ikinä kehään normaalisti. Kuvitelkaa on semmonen tosi uhkaava biisi, semmonen. Nyt toivottavasti mä en joudu ottelemaan tää huppu päässä taas hirveän kauan. Et kai. Oh. Noin, vaan mä haluun kattoo tää kun... Ensimmäistä kertaa kun... Noniin. Big Bad Braddock! BB! Big Bath and Beyond! Yes. Sitten puuttuu yksi. No toi hieno logo. Thanks. Oh, I created it myself. You're welcome, bro. I'm gonna kick your face. Mä muistan sinun niissä vanhoja pelejä, kun pelasin. Niin. Big Boot oli vitu. Niin oli. Siis se oli parasta, mitä voi tehdä. Gonna kick your head in. Yes. Huge. Oh shit. Oh! Boom! Toivottavasti vaikeeks tämmönen rankaisu. Punishment must be done. Toi joku vois heittää yli, niin toi ois hieno. Niin älä mitä. Mitä? Outsista. Mitäs vittua saa siellä? Siksä! Ei ollu siksä! I'm going to keep annihilating you, little pussy fart.
Pussy fart. Sounds like... Ei kuulosta yhtään tolta. Mä en tiedä, koska mä en ikinä näin. Come on. Joku pei. Joku. Someday. There will be a day. Suplex. Suplex. That was just suplex. Onko se kuullut sen Sigi remixin, mikä julkaistiin Heyman Hustlen YouTube-kanavalla se suplexer, suplexer, bitch. No, hyvä, se on joku hirveen rap. Mitä? Jutun siitä, kun se oli siellä Vrestamaniassa suplexer, bitch. Joo. Oli sairaan kova hitti, niin se rappibiisi. Suplexer, suplexer, bitch. Suplexer, suplexer, bitch. Tai jotenkin tykkää yhtään tosta. Oho, mielenkiintoinen! Drop kick! Nee. This is what I do! I play your mother! Aha! Aha! Attack the legs! Kangles! Silloin kun Ziggler voitti sen World Heavyweight, se olisi saanut pitää sitä pidemmän. Yeah. Siis se oli suurin ehkä poppi, mitä on ikinä niin kuin yeah. Yleisöltä, mitä itse muistaa sillä. Kaikki se kuin ihan täysin sillä. Toi on hieno, mä tykkään. Toi on kyllä siistä. Kokeillaan. Putoa. One. Two, oh, what is happening? Taking on some moderate offense here. Going to need to start playing a little better defense. Oy. Rolling out of harm's way. Smart strategy there. Yeah, come back down. Good. Crush you, little pug! Little pug! Take off. You could call this a good old nice butt whooping. Yeah, that's exactly what we're witnessing. A butt whooping. Come on. Anna laskee tuule. Tuuleta. Just trying to goad his opponent into making a mistake. Watch out, watch out. Tulee, tulee. Come back to the ring. I'll kill you. I'll kill you myself. Tuleeko? Tulee, tulee. Inside the ring now. I don't remember the last time he executed that maneuver. Oh, he missed that one. God, that's kind of... Selvis. Yeah. Se on siinä. Se on siinä. Ei. Tulee kahteen pääs. Bring your pussy up. Up and down. And you can say apple bottom jean. With the bird, a bird, a whole little thing that hurt. It's over. It's hit the flop. Next thing you know, you got low, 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 low. Here's your winner, Big Bad. Again we go. Another puny, tiny fart to be crushed. This time we'll do another shit. Mä haluaisin nähdä sen noilla portailla, mutta se on vähän epävarma. Se onnistumis. Se, joo, kun se ei tässä pelissä kyllä on luostunut koskaan. Cut his fucking head off! Hit him with the chair. No? You are gonna put him to the floor. Ei, oh. Se käänsi se. You turn it a wrong twist way. Twist and shout. There was too much of that twist. Mitä seuraavaksi?
success. Very much so. You'll die now. Oh! Someone loved WWE. Yes. Out there. Take me, Universe. Mä tykkäsin. Tää oli hieno. Kiitos. I loved it. It's good. I loved it. I love it. Mikä tää oli? Oliks tää main eventti? Joo. Tää on perus. I crushed it in the main event. You crushed it in the anus in the main event. Shamana, shamana. Paranoid, sorry. Dun, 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 dun. News. Dun, nothing. No, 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 no. Okay. Nice. Eteenpäin. Wait, well, mine, SmackDown. Mine. Mä en oo tehny siellä SmackDownissa. Tulevalla viikolla on PP. Kyllä. Yeah. Extreme Rules. Yeah. Yeah. Sheamus, Roman Reigns. Yeah. Kofi Kingston, Jack Hager. Jim, Jim. Nah. Nah. Dean Ambrose, Brad Carver. Nah. AJ Styles, Chris. Nah. And oh. Finn Balor. Boy. Finn Balor vastaan. Nice. That's good. You are gonna make him your bitch. Mut yes. Mä tykkäsin, koska tää oli nyt niinku haettiin vähän semmoista base hommaa main eventissä ja sit tämmönen mörkö, mikä tulos kaksi tyyppiä, semmoista aika kovaa main eventissä, niin ottaa tämmöstä Finn Balorin vastaan. Mutta sillä on vitun paha se Kirby. Käy sen kimppuun. En, koska se ottaa sen sitten, sen matsi jää vähän niinku keskellä. Vai jääkö? Ei muuten jää! Ei muuten jää! Järjestäin kehään vaan ja... Mä en tiedä. Mä ajattelin vaan, kun sä oot hiilis, mut vois olla, mä en oo nähnyt sitä, millään sehän niinku sen niinku itse tekee. En mä viitti mun SmackDown debutilta. Ei sitä. Otan sitten myöhemmin, jos mun... Se oli Billy Sikki Iris. Se oli hyvä, mä mietin sitä. Mä mietin, että se olis niinku, kun se on debutti, niin se olis aika eppinen debutti, koska sullakaan ei joku... Sä et ennen tehnyt siinä, vaikka se just. Niin sitten kun sä menit main eventtiin just siellä silleen, fuck you bitch, this is my match! Aivan. Katsotaan. Okei, Roman Reigns, Sheamus siellä. Jotain jännää tapahtuu. Roman Reigns, Ray. Mitä mieltä sä oot Cesaro Sheamus Tag Teamista? Se, siitä olisi voinut tehdä tosi hyvän. En mä usko. Mutta, tai mä en usko, että mitään pulkata. Missä Sheamus on ei se, voi olla tosi hyvä. Sekin pitää kyllä paikkansa. AJ Styles. Mä tykkäsin ihan tajuttomasti siitä kidia. Niin. Kun se oli se Tyson Kidd ja Cesaro, niin se oli vitun kova tag team. True. Up next we have singles action. This should be great. Hey, SmackDown main event. In a match of epic proportions. Mä ajattelin täällä tämmöstä ihmeä todella vammaista Eugene Running Man -liiket. I got one of my own to keep me SmackDown. I got the watermelon to give me SmackDown. That's cool, man. Other guys do hell of a lot of work, but I got one of my own to give me SmackDown. Yes. Hey, palkataan varmaan äijä ensin. Yes. Sitten mulla pääsääti, jos on hyväksyy, niin se menee nopeampaa. Ja se oikeasti mä en osaa. But it's the... Se on vähän niinku... Rahanotto-ottomasiinoilla on se ääni niissä koneissa. Sen takia pelkästään vaan, että mummot tietää, että se toimii. Sähän ei tarvisi sitä. I just can't find my fucking. Niin sähän on, kun sä menet pelaa rahapelikoneita. Tehdään, kun sieltä tulee se, kun ne kolikot laskeutuu. Joo. Mulla tulee aina semmonen, että tää on antaa. Nimenomaan sillä nyt mä saan. The legs are apart! Yes! Spread that. Think. Balor. Mä tykkään tästä Balorista, tästä normi Balorista. Mä oon se Demon Kingin kova. Tää normi Balori on tässä pelissä parempi. Tää, mä en tykkää tän Demon Kingin attirästä tässä pelissä. Se on se siinä. Oh, kato! Intercontinental Champion! You can go fuck yourself! Sä et tiennyt, et sä. On the cute fuck there is. What the? Boom! Gonna take your belt and whip you with it.
I'm the fucking master, there is. Going to the ring. See you there, bitch. Suck my noodle. Suck my noodle. Come on. And the match has started, and I have already attacked it with the fucking belt. Sä olisit tainnut hakattua oikein silleen niinku ihan, ihan totaali. Vähän. Totaali. Noin näyttää tuo peukku alaspäin sillä lailla. Finn Balor heitti takkinsa pois. Nää jatkot on ihan totaali. No, 0%. Jää no. Tostahan se sai 3. Se sai siitä, kun se teki sen ringalla. Okei. Avaa ne silmät, niin helpottaa. Miks se on, kun sillä oli äsken silmäkiä, kun sä löit sitä? Hoja! Ninja push! Hoja! Go! Mä katsoin jonkun ihan yliheppisen videon tuolta. Niin. Katsoin ihan Thug Life. Kompilainen, tiiäks hänen? Joo. Teikö, kun tekee jotain. Fuck the police! Tumiskaan. Niin. Joku jätkä. Veti alasti jossain kaupungissa. Näin. Kolme poliisia. Se oli varmaan jossain nainen se äijä. Kolme poliisia yrittää pysäyttää sitä, pitää sitä taserillä koko ajan. Semmoisen sammuttia näin. Se nousee sieltä ja vetää sitä yhtään ja turpaan ihan pitusti ja sitten heittää jonkun backflipin ja ja vetää sitä päin näköä. Sitten juoksee vaan paikalta samalla kun sitä vedetään taserillä. No sillä, fuck yeah bitch! Mitä hittoa? No, se oli aika kova jää. No se oli vähän kova jää. Aha. Okei. Okay. That happened. Tuo oli hieno. I am here to crush people! Get up! Get up now! Five. So many a five. Uno, dos, tres, cuatro, Wow! Oh, se on comeback. There is a reason why he is the WWE Intercontinental. No, it's just because I can kill him. He's my target. Mieti, kun sulla kävi tästä nyt superpulla. Niin. Ja sä pääsit paper... Oh, tää on hieno. Ja sä pääsit tästä nyt pay-per-viewin tätä vasta. Älä. Koska siellä ei oo kaikkia rivalryjä yhteyttä. Totta. Oh, se olis hieno. Pistä nyrkki kätensä toisen. Se ja nostaa siitä silleen. Ja kun silleen pistää... Huoh! Toi ääniefekti. Huoh! The bomb is coming! Oh, tuo tuomari työnsi meidät pikku roadbreakiin! Fuck shit! Shit! I'm gonna crush you. I'm gonna injure you, you Balor. Toi on niinku ragdolling. Että kun... Noin. Vaan roikottaa toista. Kyllä. You have a friend, you have a signature. I call it nothing. Mikä? Mä ajattelin, että ei sulla mitään finisheriä ollut. Selvä. Se on siinä. One. Two. Ei, kato Finn Balor, käsi sinä. Käsi sinä. Huh? I don't know. En usko, että olisi, jäkki sanoo oikeesti musta. Yeah.
gets out of the way. That was amazing trick from Finn Balor. He pulled the product out of his ass. Running weekly episodic television program in history. Nice, bro. This could be one, two. Eikä, olipas hieno. Vaikka se ei ollut finisheri, mutta se sopi tohon ihan niinku nyrkkipäähän. Ei mulla ollut se stamina oikein tähän mitään äsken. Oh shit. Oh! Mitä? No! Ei mulla käs, ei mulla kyniseri. Okei. Hyvä, että pääsi edes ylös. One move after the other. It's devastating. This is going to be bad. The finality of this environment is so apparent, King. I don't know about that, but this area is so, so dangerous. What kind of fun here? I don't know. I don't know. Either. Not this. He's looking at it again. To the Christian Rock Boom. Yep. Playing my games. A little intimidation there. Balor, I like you. Bulkin Bruce Braddock. Bulkin Bruce Braddock. And it's imperative he gets back in the ring right now. Okay. Oh, you can't take many more shots to the face like that. Yeah, this guy's never gonna look the same. Oh shit! Mitä tapahtuu? Oho! Selvä! Semmosta. Ei mitään hätää. Ei mitään hätää oo. Oh, okay. Ei mitään hätää. Here's a counter. Wow. Fuck. Oh, tää menee aika jänneks. Okei. Ainakin se vilahteli äsken. Look at those eyes. Kenen tää on? Tää on vaan joku tämmönen generi. Okei. Okay. One. Two. Ah, ihan kohta viis. Mä nipusäsin vaan. I'm feeling extremely satisfied at the moment. He's tough man, man. You're a tough man. Look at those eyes. Oh yeah, this could be big. Bomb you the fuck out. Oh! Oh! This is an amazing match, by the way. Thank you. Vitsi, tää on ollut aikamoinen seikkailu tääkin taas. If his back wasn't hurt before, it certainly is now. And it's gonna be hurting for a while. Mutta tää silti niinku missään huonossa kunnossa. Joo, ei tää vielä mikään ihan mahdoton. Aika erkiä. Knew a match of this caliber was going to spill out on the floor eventually. I mean, when you put these two competitors together, anything's going to happen. Hmm. He's bringing it back inside the ring now. I can't believe it. Jännä, jännä.
Sulla finisher. Okay. Oh. Oh, boom! Wailing this man. Se on, se on muuten ihan vitu hajalla tuo. Ne menee yli punaisella kohta vielä. Tää mulla injury, tää mulla muuten pikkuhiljaa injury alueella. No. Voiko muka mennä yli punaisella? Ei. Voi mennä, tässä voi mennä. No, mikä hävyssä on? Mikä on yli punainen? Ah, siellä tulee sininen. Viistää. Kota! Tuomarikin. Vittu, jos se käyttää tuolta vielä jonkun resilensi. Oh, Fire Stars against Finn Balor. Vittu, mikä matsi. Tosi counter signature. Siä, mä syytän tästä tuomaria. Kato. Törkeä tönäminen. Ja se silti näyttämään, että se olisi ollut siellä. Jep. Niin. Kyllä se. Onko se on hyvä näin? Oh, mä ajatan tän tähän. No. Mä en viitti breakouttien. Siitä se on main event hommaa. And you know there are guys in the back right now hoping they never have to cross paths with this guy. Oh! And that's what the match the city of Baltimore has hosted over the years. Tuolla käytiin vähän porrasactionia tässä matsissa. Tämä oli hyvä. Tämä oli hyvä. Ja... Täydet viisi tähteä. Täydet. Mitä se siitä sanoi? Mikä se arvostelu on siinä? Greatest of all time. Oh. Hyvä. Siellä oli kaikkea. Mä oon tyytyväinen. Nyt on mennyt ihan sikahyvin matsit. Main eventit on ollut tosiaan murskaavia, semmosia no doubt. Ja sitten toi oli tommonen, missä oli niinku haastettakin jo. Mm-hmm.